No niin, morjesta pajalta ja nyt olisi kojettaa alussa väri ja täytyisi vielä pikkasen muita osia tuossa entrailla ja maalailla, mutta mä näytän pikaisen ton koetaulun. Onnistui ihan kohtuu hyvin. Elikkä tällaiseen niin kuin autotalli maalaukseen nähden niin mun mielestä ihan ok. Vielä sitä toki voisi pikkusen kiilotella, mutta taidaanpa jättää se nyt tässä vaiheessa tohon. Joo, toista puolta joutuu vielä vähän klanssaamaan, mutta. Eiköhän se nyt vältä jo. Sitten tuolla on vähän rattiputkea roikkumassa ja kaikkea muuta. Täytyy vähän väriä niihin vetää vielä. Mutta mä teen ton kojetaulun tosta nyt loppuun ja sit se täytyy vissiin jollain vähän peitellä, ettei sinne mene mitään maalisumuja sun muita roskaa ja paskaa. Mutta semmosia tänään. Moro.